Joo, mä oon Koira Lu ja tässä videossa mä haluaisin puhua koiran syömisestä. Niin lähetäpäs silleen, että henkilökohtaisesti mä enikin söis koiri tai kissoi, koska kun täällä Suomessa on oppinut, että koiri ja kissoi ei syödä, koska niitä pidetään perheenjäseneenä, niin sen takia mä en pysty syömään niitä. Vaan jos mä söisin niitä, mua pidettäisiin pahana ihmisenä. Ja mä en ymmärrä miksi. Koiran syöminen on niin paha juttu, että siitäkin pitää tehdä mielenosoituksia ja protesteja. Isoin mielenosoitus, mitä tunnetaan, on ehkä tää hashtag StopJulin2015, missä sitä järjestetään Kiinassa kerran vuodessa. Ja mun mielestä sellainen protesti on tekopyhä, koska Mä en niinku ymmärrä. Mun sanavarasto ei löydä mitään hienoja sanoja, mutta nyt mä yritän avaa tän asian, niin kyllä te ymmärrätte, mitä mä ajan takaa. Me länsimaalaiset kehotetaan koko ajan ihmisiä elää maassa maan tavalla, niin miksi meillä on sitten oikeus tuomita sitten Kiinan ruokakulttuuria? Niinku, ketä me ollaan, että meillä on mukaan oikeus tulla päten muiden maiden kulttuureja? Mehän itse syödään lehmiä, vaikka Intiassa lehmää pidetään pyhänä eläimenä. Lehmä on intialaisille tosi korkeassa asemassa. Niin kellaan miten se naurettava se olisi, jos Delhin asukkaat tekisi sellaisen hashtag S-Marketin lihatiski 2016. Okei, ehkä lehmä on vähän huono vertauskuva, koska lehmä ei ole mikään lemmikki. Mitä jos otetaan kuutakalaa? Ihmisethän tykkää pitää kultakaloja lemmikkeinä. Ja silti me syödään kaloja. Mehän tykkää syödä niin paljon kaloja, että kalatkin on kuolemassa sukupuuttoon. Koska kalastelee liikaa kaloja, niin kaloja ei enää kohta ole. Silti suomalaiseen ruokakulttuuriin kuuluu kalakeitto. Okei, ehkä kalakin on vähän huono vertauskuva, koska kala ei ole ihmisen niin läheinen ystävä. Mitä jos otetaan vertauskuvaukseksi hevonen? Hevonenhan on ihmisen tosi läheinen ystävä. Ja silti me syödään hevosia. Ennen vanhaan hevoset olivat villieläimiä. Ja sitten niitä napattiin, jotta niistä tehdään jotain ajoneuvoja. Kela miten karu hevosen elämä on. Ihmiset vaan ratsastaa sitä. Nykypäivän ne ovat jotain lemmikkejä, jotka seisovat siellä tallissa pitkin päiviä. Silloin tällöin ne lähtee kävelylle jonnekin metsää tai jonnekin Sipooseen. Tai sitten niitä pidetään kilpahevosina. Kilpahevosiahan antaa keppi perseeseen, koska kilpailijat haluaa, että hevonen juoksisi vähän kovempaa. Sitten kun nilkka vääntyy tai jotain, lääkäri toteaa, että tää nilkka on liian tulehtunut, että me ei voida tehdä mitään asiaa. Meidän pitää vaan lopettaa se. Muutaman päivän päästä se sama hevonen löytyy Alepan kylmähyllystä. Ja sitä paitsi, jos puhutaan koiran syömisestä, niin mun mielestä kissojen ja koirien syöminen on ehkä näistä yksi pienempi ongelmia. Mieti nyt näitä uhanalaisia eksoottisia eläimiä, ne salametsästään. Esimerkiksi vaikka näitä sarvikuono tai norsu. Niiden sarvista tehdään jotain shakkinappuloita. Tai sitten käärme ja krokotiili. Niiden naavista tehdään kenkiä ja lompakoita ja hanskoja ja laukkuja. Tai sitten näitä metsäeläimiä metsästään, koska niistä halutaan tehdä jotain seinäkoristeita. Ja ihmiset tykkää käyttää turkiksi, niin tiedätkö mitä niille eläimille tehdään? Ne laitetaan sille koukkuun roikkuun ja sitten otetaan nahasta irti sille ihan elävänä. Silti ihmiset ei tunne mitään sympatiaa käyttäessään turkiksia. Tai sitten näitä eksoottisia eläimiä halutaan salametsästää, koska länsimaalaisten mielessä on hauskaa ja huvittavaa. Mun silmis me länsimaalaiset ollaan yhtä julmia kuin kiinalaisetkin. Et niin, joo. Tällä kertaa muistakaa tilaa kanava. Näkemiin.